Huomenta. No niin, nyt sitä ollaankin Hiroshimassa. Just heräsin. Kello on vähän yli 7, melkein 7:30. Ja tää hotellihuone on kerroksessa 23, eli hiivati korkealla. Huhuu. Ja tuolla se Hiroshima avautuu ikkunasta. On iso. Iso kaupunki. Siellä se pikkuhiljaa herää eloa. Ihmiset heräilee. Rupeaa autoja kulkemaan. Mutta vielä on hyvin rauhallista. Tänään lähdetään nyt tutustumaan sitten näihin Hiroshiman nähtävyyksiin. Meillä on koko päivä aikaa. Lähdetään täältä vasta huomenna pois. Täällä on hyvin niin murheellinen historia, mutta on upeasti rakennettu kaikki takaisin. Ihminen on sitkeä, ei anna periksi. Niin tälle. Mutta ei mitään. Mie rupeen valmistautumaan aamupalalle. Ja katsotaan, jos mie saan jonkun pikku videon tuolta sitten matkan varrelta taas. Oikein hyvää päivää meille kaikille. Näin. Moi moi.